Tervehdys ja tervetuloa tänne lokakuiselle Kukkoruutu-studiolle. Näihin syksyn vähemmän mukaviin puoliin kuuluvat nuo aina yhtä mukavat syysflunssat ja niinpä vain yksi sellainen juuri tässä kuvauspäivän aamunakin kaatoi juontajakollega Petun sängyn pohjalle. Ja kun vielä sitten sattui niin sopivasti, että päivän vieraskin joutui viime hetkellä perumaan, niin tällä kertaa on nyt sitten luvassa vain hieman monologityyppisesti yhteenvetoa tämän hetken käsistilanteesta. Kaikki ikäluokat ja sarjatasothan ovat siis käynnissä täydellä höyryllä. Mutta jos nyt hieman vedetään yhteen sitä, että missä liigojen osalta mennään, kun reilu kuukausi on kautta takana. Ja täällä studiossakin kauden avauksessa hieman lupailtiin, että totuttua tasaisempaa ja yllätyksellistäkin saattaisi olla luvassa. Jos aloitetaan naisista, niin naisten puolella nyt ei ehkä ihan valtavan suuria yllätyksiä ole nähty, sillä itse en ainakaan esimerkiksi BK on hyvin vahvaa aloitusta kyllä laske minkään sortin yllätykseksi. Ja toisin kuin aika monelle, niin täällä ei varmasti Koksin pirteä aloituskaan ole tullut suurena yllätyksenä, koska tehty työmäärä ja pelaajien taidot ovat kyllä täällä tiedossa olleet koko ajan. Mutta mukavan tasaiselta vaikuttaa naistenkin liigassa ja sellaisia ennakolta hyvin selvältä tuntuvia pelejä on aika harvassa. Miesten puolella niitä yllätyksiä ja ristiin pelaamista onkin sitten jo nähty aika isolla kädellä. Kaksi on toki nyt alussa ollut hieman muita edellä, HIFK ja BK vielä toistaiseksi ilman tappioita, mutta sen jälkeen onkin sitten todella tasainen nippu Grani, Siuntio, Dicken ja tietenkin Cox. Niin, tässähän on nyt runkosarjaa pelattu kierroksen verran ja hallitseva mestari on juuri tällä hetkellä sijalla 4. Ja ainakin tuolla somekommentteja lukiessa tuntuu siltä, että osa porukasta on jo ihan sitä mieltä, että täällä on kauhea kriisi päällä ja pitäisi paniikkinappuloita painella. Mutta ehkä otetaan pikkasen happea tässä kohtaa ja mietitään, että mitä tässä on niin kuin taustalla tapahtunut. Nyt on ehkä se hetki, että niille muutoksille pitää löytyä kärsivällisyyttä ja antaa sitä aikaa joukkueen nuorennusleikkaukselle edetä. Sillä varmasti on näin, että jos nyt lähdetään sille tielle, että peluutetaan siellä 7-8 kaveria ja pyritään optimoimaan ottelukohtaisia tuloksia, niin tuskinpa se meitä keväällä palvelee. Mutta sen sijaan voisi lähettää terveisiä sinne ruudun toiselle puolelle, koska tässähän nyt on kuitenkin vuosien saatossa paljon kuultu tätä tarinaa, että pitäisi olla enemmän niitä omia pelaajia ja ei nyt viitti lähteä kattoon, kun siellä on niin paljon niitä ulkomaalaisia vaan, niin nyt muuten on niitä omia pelaajia sitten ihan oikein niin kuin reilummin kuin varmaan 20 vuoteen tuolla, että tervetuloa kaikki kannustamaan Cox-areenalle. Otetaan nyt sitten näinkin päin vähän sanasta miestä niin sanotusti. Ja muistetaan tietysti se, että hyvääkin paljon tuossa miesten edarin tekemisessä on nähty. Se on toki ollut vielä se tekeminen ailahtelevaa, mutta Suomen Cupissa ollaan joka tapauksessa nyt jo 4 sakissa ja Baltian liigan ensimmäisissä peleissä on nähty lupaavia otteita, muun muassa hallitseva Baltian mestari Pölva oli hyvinkin lähellä kaatua. Toki sitten voisi vertauskuvallisesti sanoa, että vuosien saatossa Cox on tottunut monenlaisia tuulimyllyjä vastaan taistelemaan ja nyt on vähän löytynyt tällainen uusikin taho tähän, eli tuo ystävämme Migri. Näistä tähän liittyvistä asioista oli tarkoitus
päivän vieraan kanssa keskustella lisääkin, mutta tämähän ei nyt sitten valitettavasti onnistu, joten täytynee näihin aiheisiin palata sitten tarkemmin hieman myöhemmin. Mennään sen sijaan naisten puolelle. Naisethan ovat aloittaneet hyvin, 3 voittoa 5 ja muun muassa vieraspeli, vaikka ei pisteitä Granin Luolasta tullutkaan, niin vieraspeli Kauniaisissa oli erittäinkin lupauksia antava. Toki huomata täytyy, että nyt kun siellä Pesosen Pihlan polvi on huonona ja jos vielä tosiaan niin käy, että Maria Femits tuosta joutuu kesken kauden poistumaan, niin tokihan siellä Anan paluusta huolimatta kokoonpano sitten jälleen huutaisi yhtä pakkia, että katsotaan miten asiat sillä puolella sitten saadaan etenemään. Ja täytyy tietysti muistaa, että omiakin pelaajia olisi mahdollista peluuttaa laajemmin. Meillähän olisi tuolla 2010 syntyneissä 2-3 pelaajaa, joita voisi heti alkaa ottaa tuonne liigan puolelle kokeilemaan, mutta kun sääntö tällä hetkellä sanoo, että ei voida peluuttaa, niin sille sitten aika vähän toistaiseksi on tehtävissä. Katsotaan tosiaan, mitä sitten tälläkin puolella tapahtuu, koska ainakin itse näen vahvasti niin, että sekä suomalaisen käsipallon kannalta yleensä, että tietysti myös omien junnujen kannalta, niin olisi tietenkin tärkeää, että Koksin naiset myös liigassa pelaavat. Junnupuolellahan on erittäin hyvää pöhinää ollut viime aikoina ja viime kausi oli menestyksellä mitattuna junnuissa jopa historiallisen hyvä. Ja kun näyttää siltä, että myös junnumäärät on pienen koronadropin jälkeen saatu taas oikealle kasvu-uralle, niin sitä varmasti halutaan jatkaa. Mutta muistutellaanpa nyt sitten vielä tässä hieman tulevista. Eli miehet ovat seuraavan kerran taas sitten kotikentällä nähtävillä jo lauantaina 25. päivä, kun vierailulle saapuu Siuntio, eli luvassa varmasti erittäin mielenkiintoinen kamppailu. Siellähän myös Siuntion riveistä löytyy riihimäkeläisille hyvin tuttuja pelureita. Ja tuo ottelu alkaa siis lauantaina kello 16. Ja miehet ehtivät sitten jo toisenkin kerran kotiareenalle ennen kuin naisten vuoro koittaa, sillä keskiviikkona 5. päivä marraskuuta vieraaksi kello 18.30 saapuu Åbo IFK. Naiset puolestaan joutuvat odottelemaan aina tule lauantaille marraskuun 8. päivään, kunnes päästään sitten taas irti kotiareenalla. Sitä ennenhän tässä vieraspelejä riittää. Mutta tuolloin 8. päivä kello 16 tosiaan Vantaan Atlas vastassa Aktia-liigassa. Ja itse asiassa vielä hieman pidempään kotipeliä joutuu odottelemaan muuten Akatemia, joka vasta 15. päivä marraskuuta pelaa kotona, kun vieraaksi saapuu Akilles. Näin. Ehkä ei tässä jatketa tätä yksinpuhelua tämän pidempään. Katsotaan loppuun vielä muutama makupala eilisestä miesten pelistä Tammisaaressa, josta komea voitto napsahti. Ja palataan hetkiseksi myös vielä naisten edelliseen kotipeliin, eli voitolliseen Dicken matsiin. Ei muuta kuin tässä kohtaa kiitokset katsojille, mukavaa syksyn jatkoa ja nähdäänpä taas tuolla Cox Areenalla.